ikinä perseessä. Se on murha, murha, murha. Oikeus murha, murha, murha. Fiilis murha. Eri tekijöitä, millä sotahuuto on yleensä voitettu. Yritetään löytää se, mikä Valdurin eroksi tämän homman käänti tänä vuonna. Millä ihmeellä näitä hommaa sitten voi? No viikinkejä. Ne on viikinkejä. Niillä on semmoiset siistit vaatteet. Huhaa! Mitte ruokailut ovat? Minä olen viikinki! Ei tommosia uimaleluja, vaan oikeita laivoja. Sillä minä olen viikinki! Rautavuori, viikinki! Viikinki taisteli silleen siististi. Rautavuori, maine kauas kantautuu. Niin? Mitä se teet? Kuvaan. Miten niin kuvaan? Kuvaan, kuvaan. Mä oon kuvannut tän kaiken. No hyvä.